Jaha, tässä nyt sitten lähdettiin kalaostoksille, lähinkin yksinään, nyt tässä on naapureille viedä kalaa ja itsellekin tuo ja tänne Reposaaren merimestaa. Ja tässä on huomio kiinnittynyt mulla tällaiseen, muistotaan menneiden kalastajien, menehtyneiden kalastajien muistolle on tehty tällainen taulu, muistolaatta sitten heille, jotka on menehtynyt, kun on olleet kalassa. Ja tässä on sitten merimestaa. Ajattelin, jos menisi tuonne näköala paikalle, kun tuolla, tuolla päässä, niin jos ollaan, mikä voi mennä. Näköala, se on vähän sutattu, toi kalaravintola vielä sentään lukee. Että tota noin, niin menis kattoo minkälaista se on. Minä joskus käynyt, mutta tästä jo vuosia aikaa. No niin, nyt könkätään sitten ylöspäin. Kamera vähän vipottaa. Siinä meikäläiset happi loppuu kesken jo. Todeksi tässä ei tarvinnutkaan tämän pitemmälle mennä, niin kuin korkeammalle. No, tässä on nyt jo tällainen, mikä voi. Siinä oli pöytiä, tuukakupit. Tämä on vain jo retkipaikka. Tässä näin kattelis vaan merimaisemaa ja ihailis sitten tätä merta ja vaikka termospullo ottais kahvit ja voileivät. Täytyy pistää takaraiva. Tää nyt sitten kuvasin tätä. Tää on Suomen suurin kalasatama, mikä tässä on. Kyllä tulee kaiken näköistä kalaa ja paljon. Joo. Ja tuota merta kun riittää tuossa Saksaa asti, että se on sellainen 1000 kilometriä. Että se on nyt tuonne etelän suuntaan tuo, että tuonne niin 1000 kilometriä niin piisaa sinne. Mutta sitten jos sanotaan sitten pohjoiseen päin, niin Kemiin asti piisaa, eli varmasti noin 600 kilometriä sinne suuntaan. Tuolla nyt näkyy toi majakka ja siinä on tota niin Porin kaupungin uimaranta, joka nimi on Lontoon uimaranta. Yhtään en tiedä mistä se sellaisen nimeä on saanut sitten, kun Lontoon uimaranta. Suomen lippu on nyt Salossa, kun tuota onko se Mannerheimin syntymäpäivä? Joo, tällainen. No nyt tultiin tänne Hautuumaalle. Tää oli kyllä mielenkiintoinen nähdä. Eka kertaa tuli tää Reposaaren Hautuumaan. Ja tää on sellainen, että Purjen laivat, kun tuli ennen vanhaa tänne Reposaareen, niin ja kun ne ei oikein voi mennä tyhjillä ruumilla ja tyhjät laivat tuli, niin siinä oli sellainen maapainolasti sitten mukana, että se on niinku vakaampi se purjelaiva käyttäytyy. Niin tää, nämä vainajat on haudattu siihen purjelaivojen painolasti maahan. Ne hönkäs tänne ne maat aina sitten, mitä niissä oli niissä purjelaivoissa. Siinä on joku sukuhauto, en tiedä mikä, mutta on komea kivi ja vanhaa, on kyllä. Mm-hmm. Tässä oli joku kauppiaan hauta, tässä oikein kettingen. Siinä luki, että kauppias. Tämä on joku isompikin herra ollut, kun on komea hauta. Nää sittenkö takaisin autolle ja ajattelin vielä käydä tuolla kirkolla sitten. No nyt ollaan kirkolla jo. Tässä on
S2, joku sota-alus, tuhoutui vuonna 25, ja tässä on ne menehtyneet ihmiset, ja tää on sitten se monumentti, mikä tässä on, niin se on itsensä Väinö Aaltosen tekemä. Vähän isompikin tää taiteilija, sitten nimekkäämpi taiteilija. Väinö Aaltonen on tehnyt tämän monumentin näille torpedosveneen. On aika paljon ollut tuota henkilökuntaa kyllä näköjään siellä mukana. Siellä on nyt taustalla sitten kirkko. Tää on joku tapulitorni. Tuo varis kävi minun kimppuun. Mut siinä ei auta, kun nostaa kädet ylös, niin se pelästyy eikä uskalla sen jälkeen enää tulla. Mie nostin koko tämän kameran ja kaikki kädet ylös, niin eipä enää hyökkinyt yhtä. Tää on Jussi H. 42 tuhoutunut, eli sodan aikoihin ja tällä alussa. Tässä on nyt ne kaikki, mitä on sitten. On perämiehet, kapteenit, Dunkelman, perämies, koneen mestari, lämmittäjäkin, Väinö Luukkonen lämmittäjä, vähän niin kuin minunkin ammatteihin menee jo. Emännöijä, keittäjä on Amanda. Nämä menehtyvät, me ovat menehtyneet tässä, kun tämä alus on sitten uponnut ilmeisesti niin sodan aikana sitten. Kuvataan vähän tuota kirkkoakin nyt sitten tässä, minkälaista se on sitten. Tämä kirkko on vähän vanhempi kuin tämä meidän Pihlavan kirkko. Tämä on 1876 rakennettu. Ja siinä on sellainen homma, että tämä ei tiedä kuka sen on suunnitellut. Mutta perimätietojen mukaan se saattaisi olla joku ruotsalainen arkkitehti. Tukholmalainen nimenomaan. Sellainen, mutta siitä ei olla ihan varma. Vanha on 1876. Onko täällä sitten joku tornitapuli, mikä lienee? Tips, sanoo. Toi vetäs alas sen kimbaaliton kamera. No niin. Tällainen oli tämä kirkko. Ja nääkin on hyvin merellisiä, niin kuin kaikki täällä. Että sitten kävin vielä tuulipuistossa ja on niin kuin kotimatkalla. Reposaaren tuulipuisto. Tää nyt ei sun kummempi nähtävyys, mutta näitä on 7-1 megan wattin tuulivoimalaa ja 1-2 megawattin. 3,3 megawattia. Jos ajatellaan tätä, niin itse lämmitin tuota suurtehovoimalaa, niin se oli kyllä sellainen juttu, että se oli 4 megawattia se teho, ja se poltti 8 tunnissa 300 mottia puuta ja joitakin tuhansia litroja öljyä. Että kyllä aika tehokkaita on nämä tuulivoimalat. Tosi ylikonen mestari sanoi, että kun siinä oli siinä puussa, niin yli 90% kosteusarvo, niin sanoi 90% puut, siis vettä ja loput jäätä, sanoi Matti, se meidän ylikonen. Tällaista nyt. Kiitos, että katselitte ja palataan.